No niin, kiitoksia. Tosiaan olen Jukka Liikman Hämeenlinnasta sosiaalikehityksestä ja olen tutkija, arviointitutkija. Ja oikeastaan heti alkuun olen kysymys, mitä ihmettä se arviointi oikein on. Kyseessä ei ole niinkään mikään tilivelvollisuuden seuraaminen rahoittajan puolella. Se on osittain kyllä sitäkin, mutta kyseessä on myös, että ulkopuolinen taho seuraa hankkeen toimintaa. Siinä rinnalla katsotaan yhdessä, koetetaan miettiä, että missä on onnistuttu, missä on kehitettävää. Eli se on semmoista niin enemmän tai vähemmän kehittämistoimintaa. Ja todellakin ihan hankkeen alkua, josta asti ollut tässä mukana 2009 vuodesta alkaen. Ja tullut nähtyä tämä koko tämä kehä. Ja en nyt tässä rupea mitään arviointiraportin tuloksia sivulta 1 lukemaan. Mä otan tähän muutaman mun mielestä keskeisen näkökulman, mitä tästä on hankkeista noussut esiin, että aamupäivänä tuli varsin hyvin näitä tuloksia. Mä pyrin vähän kertomaan näistä vaikutuksista. Eli mitä hankkeen jälkeen tullaan saamaan, mitä jää jäljellä. Kuten jo todettuakin, niin Joensuun seudulla on hyvin pitkät perinteet tästä hankevetoisesta kehittämistoiminnasta. Eli todellakin neljäs hanke on menossa ja tämä yhtenä polku on hyvin selkeä osa tässä jatkossa. Eli hanketta ei ole lähdetty tekemään tyhjän päälle. Täällä on ollut selkeä verkosto, selkeä tilaisuus, selkeä tarve tämän tyyppiselle toiminnalle. Ja arvioinnissa on tullut hyvin selkeästi esiin, että hanke on koettu tarpeelliseksi, siitä on saatu hyötyjä, siitä on saatu tuloksia ja myös vaikutuksia. Siinä on saatu myös lisäresursseja varhaisen tukeen tunnistamiseen. Sitten näistä tuloksista ja vaikutuksista mä kerron näistä oikeastaan hankkeen tavoitteiden mukaisesti. Eli hankkeessa pyrittiin verkostoitumaan, lisäämään tietoa ja kehittämään sen toimintamalleja. Tämä ensimmäinen kohta, eli yhteistyö ja vaikutuksia siihen. Eli hankkeella on ollut hyvin laaja yhteistyöverkosto. Ja tätä yhteistyötä, jota me on koko 2000-luvun ajan kehitetty, niin sitä on tällä hankkeella saatu syvennettyä ja on saatu uusia kumppanuuksia, on tuotu uusia verkostoja tähän kehittämiseen. Ja todennäköisesti tämä työ tulee myös jatkumaan. Mutta se on toki se on näistä resurssista kiinni, mutta haluaa ja sitoutumista kyllä toimilla on. Ja erityisesti tämä yhdistysten verkostoryhmä, niin sitä kautta on saatu tuotua tietoa, on tullut tietoiseksi toisten yhdistysten toiminnasta, ollaan myös lähennetty toisiaan. Ja oikeastaan siinä on semmoinen ydinporukka. Siinä on tietty määrä yhdistyksiä, jotka on lähentyneet, jotka tekevät hyvin paljon yhteistyötä. Mutta on myös sitten niitäkin yhdistyksiä, jotka on vähän jäänyt ulkopuolelle. On toki mukana, mutta se yhteistyö voisi toki olla vähän tiiviimpää. Ja toki myös kunnat on ollut hyvin keskeisiä yhteistyötahoja, toki myös oppilaitokset, seurakunnat ynnä muuta. Mutta tämä yhteistyön lisääntyminen on ollut hyvin keskeinen vaikutus tämän hankkeen aikana ja todennäköisesti tässä jatkossakin tulee olemaan myös hyötyä. Sitten tietoymmärrystä. Hanke pyrkii myös lisäämään tietoisuutta. Lähtökohtaisesti varhainen tunnistaminen, omaisuustilanteen varhaiset merkit, on melkoisen haastava aihe. Tiedätte,
tietoa, tutkia ja levittää sitä. Mutta hanke on tässä kyllä onnistunut varsin hyvin. Tätä tietoa on levitetty hyvin monessakin eri taholla, seminaareissa, eri tilaisuuksissa, ryhmätoiminnoissa. On tuotettu materiaalia, mitä teilläkin on siellä kansiossa mukana. Ja tämä materiaali se on saanut hyvää palautetta, otettu kiitettävästi vastaan. Ja tämä materiaali tulee myös jatkossakin olemaan hyödynnettävyyttä. Ja toivomuksena olisi toki, että sitä materiaalia käytettäisiin niin systemaattisesti, koska se on ihan aidosti semmoista materiaalia, mitä tarjoaa ihan konkreettista hyötyä, konkreettisia työkaluja. Ja sitten nämä uudet työtavat, toiminta, vertaisryhmän toiminnot. Eli näitä niin sanottuja samahilmiöitä, eli hykä- ja pariskuntaryhmä. Jos me kuunnellaan, mitä omaishoidot ovat sanoneet, niin he ovat ottaneet nämä ryhmätoiminnot erittäin hyvin vastaan. Osallistujen palautetta on pääosin kiitettävää. Ja se, mitä nämä ryhmätoiminnat vertaisryhmät ovat antaneet, ne on tuoneet selkeästi virkistystä, vaihtoehtoista toimintaa. Tämän toiminnan avulla on päästy vähän sitä normaalista rutiinista ja rytmistä pois, saatu jotain muuta tekemistä, uutta ajateltavaa. Ennen kaikkea on saatu vertaistukea, on kohdattu kaltaisia, on päästy keskustelemaan asioista, on huomattu, että ei olekaan tämän asian kanssa yksin. On saatu hyviä vihjeitä, ohjeita, neuvoja. Ja yhtä lailla näissä ryhmissä on hankkeenkin kautta päästy levittämään tietoa. Ja ennen kaikkea on luotu hyviä toimintamalleja, joita kunnissa voidaan jatkossa myös käyttää. Ja kuten Sisko sanoikin tuossa, niin ne on räätälöitävissä. Eli se lähtökohtaisesti tukee sitä toiminnan juotumista. Niitä voidaan ottaa kunnassa käyttöön. Jos ei ensi vuonna, niin sitä seuraavana vuonna se malli on luotu hyvän pohjan teille. Haluaisin oikeastaan vähän suunnata katseen tuonne tulevaisuuteen. Ja mä oon muutaman teeman tästä nyt nostanut, että miten tästä eteenpäin, mitä tästä hankkeesta jää jäljelle, mitkä on niitä keskeisiä kohteita, mitkä lähitulevaisuudessa tulevat olevan keskiössä, mihin kannattaa tarttua, tai sellaisia asioita, jotka voivat luoda mahdollisuuksia niin kunnille, yhdistyksille kuin myös sitten omaishoitajillekin. Jos ajatellaan rakenteellisesti, niin tämä yhteistyö ennen kaikkea yhdistysten ja kunnan välillä on ollut keskiössä ja se tulee myös olemaan jatkossa keskiössä. Monialainen, moniammatillinen yhteistyö, se on nyt hyvinkin keskeisellä sijalla, mutta se tulee jatkossa korostumaan. Ei puhuta pelkästään kunnan sisäisestä monialaisesta moniammatillisesta yhteistyöstä. Puhutaan myös yhdistysten välisestä yhteistyöstä, kuntien ja yhdistysten välisestä yhteistyöstä. Ja näitä yhteistyömuotoja on jopa lakisääteisiä. Kunnat velvoitetaan toteuttamaan tietyillä osa-alueilla lakisääteistä monialaista yhteistyötä. Ja tämänkin hankkeen puitteissa on päästy hyvin harjoittelemaan tätä, kehittämään erilaisia yhteistyömalleja. Ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Sitten toinen asia on nämä perinteistä kuntarajat ylittävä yhteistyö. Kaikki tiedämme sen, että
Tässä valtakunnan politiikassa paljon puhutaan sote-uudistuksista, puhutaan kuntaliitoksista ja pakkoliitoksista. Nämä on oikeastaan se suunta, niin oikeastaan täytyy kehittyä sitä kohti. Mutta toisaalta tämä kuntaliittova yhteistyö luo myös mahdollisuuksia. Aina ei tarvitse keksiä niitä asioita, sitä pyörää ei tarvitse aina keksiä uudestaan, vaan niitä kokemuksia voi ja kannattaakin hakea muista kunnista, katsoa, että mitä asioita kehitetään toisessa kunnissa, mitä hyötyä, mitä oppimista niistä on myös meidän omaan kuntaamme. Ja kun me puhutaan nyt yhdistysvetoisesta kehittämistoiminnasta, niin mä otan tämän kolmannen sektorin roolin tässä myös esiin. Eli yhtä lailla maailma muuttuu ja yhdistyksillä ja järjestöillä on oikeastaan 1000 taalan paikka. Lähteä kehittämään palveluita, tuotteistamaan palveluita, jopa myymään niitä palveluita. Esimerkiksi kuntiin. Tuossa on vähän tommoinen provosoiva kohta, että ollaan menossa kohti kansalaisyhteiskuntaa. Eli oikeastaan tilanteeseen, missä palvelut tuotetaan lähellä asiakasta. Ja asiakas on sitten erilaisten yhdistysten kautta aktiivinen, osallinen. Mutta yhdistyksillä on jatkossa erittäin hyvä paikka myös harjoittaa tätä palveluliiketoimintaa. Ja koska me ollaan hyvinvointipalvelujen kanssa tekemisissä, niin tämä on myös se suunta, mikä tulee jatkossakin korostumaan, mutta samalla myös ekonominen ajattelu, tulospanossuhteet. Meidän täytyy pystyä sanomaan selkeämmin, mitä konkreettista hyötyä toiminnasta on. Ja se ei välttämättä aina riitä, että se hyvinvointi on se konkreettinen tulos. Pitää jollain lailla sanoa myös euromääräisesti se. Mutta oikeastaan voiko sitä hyvinvointia mitata euroissa? Monissa kunnissa valtion tasolla sitä oikeastaan vaaditaan. Täytyy olla se vaikkapa ennaltaehkäisevän työn vaikuttavuudesta, se euromääräinen panos-hyötysuhde. Kuinka paljon se yksi sijoitettu euro tuottaa hyvinvointia euroissa? Näitä asioita on paljon kyllä pähkäilty ja pohdittu ja keskusteltu. Se mittaaminen on hyvin vaikeaa. Se on kenties mahdotonta. Ja se on jopa ehkä kiellettykin aihe, joissain tavalla. Ei haluta kääntää sitä hyvinvointia euroiksi. Halutaan vaan pitäytyä siinä, että sillä toiminnalla on se itseisarvo. Mutta joka tapauksessa niin jatkossa näitä pitäisi hieman enemmän pystyä myös kääntämään sen talouden kierreen. Ja kun mä olen tässä hankemuotoisena toimintana 4-5 vuotta tätä omaishoitotyötä kehitetty, niin muutama sana myös siitä, että mitä etuja tämän tyyppisellä hanketoiminnalla on ollut ja mitä annettavaa sillä voisi myös jatkossakin olla. Joo, semmoisella on siis pitkä historia hankevetoisesta kehittämistoiminnasta. Ja oikeastaan, jos kuntien budjetteja katsoo, niin kehittämisrahoisuus on hyvin alhainen siellä. Ja mä olen enemmän mennyt siihen suuntaan, että kehittämistyötä tehdään nimenomaan hankemuotoisena. Olkoon se sitten rahoitusta tai sitten sosiaalirahastojen EU-rahoitusta. Mutta tällä hankerahoituksella saadaan kyllä selkeitä hyötyjä. Sillä pystytään tekemään esimerkiksi monialaista yhteistyötä, kuntien rajat ylittävää yhteistyötä huomattavasti